Monialaisuus eli eri ammattiryhmien välinen yhteistyö on viime vuosina noussut keskeiseksi ohjaus- ja neuvontatyön muodoksi. Sen etuna on, että asiakas saa apua, neuvoja, ohjausta ja tukea kokonaisvaltaisesti yhdestä paikasta. Ohjaamot tarjoavat tällaista palvelua alle 30-vuotiaille työhön, koulutukseen ja arjen hallintaan liittyvissä kysymyksissä. Tässä videossa kuljemme voiton matkassa ja seuraamme, miten monialainen ohjaus toteutuu käytännössä. Huomenta. Miten mä voin auttaa? No mä oon vähän miettinyt nyt tuota koulun keskeyttämistä, että alan vaihtoa ja tälleen. Okei, okay. Toi meidän Marko varmaan osaisi auttaa. Sua okay. Ehditkö tulla käymään? Joo. Terve, terve. Moi, mä oon Marko. Voitto. No, mitä voit olla mielessä? Nyt mä oon vähän semmoista alanvaihtoa miettinyt tossa opiskelussa, että joo. Ei oo ihan mun juttu tää. Okei. Okay. Mennäänkö juttelemaan? No mennään. Maistuko kahvi? Voin mä ottaa. Okei, okay, kiva. Tuu tänne vaan. Joo, kiitos. No niin. Mitäs voitolle muuten kuuluu? Ihan hyvä, nyt en mennyt kuitenkin sitten. Asiakkaalla voi olla monia eri syitä tulla ohjaukseen. Ensimmäiseksi esille noussut tulosyy ei aina ole se merkityksellisin. Sen vuoksi on tärkeää, että ohjaaja kuuntelee asiakasta tarkasti ja antaa hänelle riittävästi aikaa. Pitää tänä vuonna 21. Okei. Okay. No sä puhuit tuossa, kun tulit tänne, että vähän kouluasiasta olisit halunnut jutella, niin, kerropa vähän, että mikä sulla on tilanne. No joo, eli mä tuossa 2019 kirjoitin ylioppilaaksi lukiosta ja samalla sitten yritin saavana vuonna hakea ammattikorkeaseen. En päässyt nyt, että nyt sitten oli puolisen vuotta vuosi semmoista ollut, että on vähän ollut hakusessa, mutta nyt se uudestaan pitäisi hakea tuossa. Tulevassa haussa. Asiakasosallisuus tarkoittaa ihan sitä, että varsinaisessa toiminnassa, ohjaustyössä, ohjauskeskustelussa asiakas on yhteistyökumppani, ei tekojen ja toiminnan kohde. Olisi tärkeää, että ohjauskeskustelussa keskiössä ovat nuorelle tärkeät asiat, eivät ne, mitkä ohjaajalla on kulloinkin päällimmäisenä mielessä. Perusperiaate on muistaa tämä sisäisen motivaation kaava, eli se, että puhutaan asioista, jotka ovat oikeasti nuorta kiinnostavia, ja samalla pidetään huolta siitä, että niiden saavuttaminen tai tavoittaminen on myös mahdollista. Tietotekniikkaa, niin mikä sinua kiinnostaa siinä alassa? Minkä takia just sille alalle haet? Joo, no ehkä minua siinä ohjelmointi niin kuin eniten kiinnostaa, että vaikka moni osaa niin kuin ohjelmoida jo niin kuin itsestään ja mä en ole silleen niin kuin sitä tehnyt, mutta se vähän, minkä mä oon tehnyt, niin on ollut tosi kiinnostavaa ja muutenkin tietokoneista on kiinnostunut, niin se on, että mutta ohjelmointi niin kuin erityisesti. Mm. No mites nyt sitten viime vuosi, kun sä et päässyt opiskelemaan, tässä on nyt mennyt kuitenkin jo vuosi siitä, kun kirjoititkin, niin mitä sä oot tehnyt tässä välissä sitten? Mä oon ollut suurimmaksi osaksi ajaksi niin eri työkokeiluissa, eli täältä ohjaamolta just hakenut ja mä oon sitten ollut nyt 3 eri paikassa työkokeilussa tänä ajan. Sisäisessä motivaatiossa on tosi tärkeää ottaa huomioon myös se, että käsitellään sekä lyhyen että pitkän aikavälin asioita ja tavoitteita. Ne eivät ole toisiaan poissulkevia. Yhden nuoren kanssa on hyödyllistä kysyä, mitä haluaisit tehdä seuraavaksi ja katsoa sitä niin sanottua next steppiä. Joku taas hyötyy siitä, että puhutaan unelmista, haaveista, tulevaisuuksista ja usein silloin ollaan kysymyksen myös ihan perustavalaatu olevien arvojen kanssa, mikä on juuri sinulle tärkeää. Jos näistä 3 kohteesta pitäisi valita yksi, mihin menisit takaisin, niin mihinkä menisit? Olisi se ehdottomasti se taidenäyttely. Okei. Että se oli niin kuin mukavin työ. Ei niin kuin tulevaisuuden työ ei otti todellakaan, mutta se oli kaikista näistä 3 mukavin. Mikä siitä teki mukavaa?
No, siellä oli tosi hyvä työyhteisö ja mä tykkäsin sitä työstä muutenkin. Mä tykkään asiakaspalvelutyöstä, niin se oli sitä paljon. Mutta lähitulevaisuuden tavoite olisi päästä siis opiskelemaan. Se on nyt sulla se juttu. Se toive. Joo. Nyt voit olla tilanteessa, että sun elämässä on selvästi tämmöinen jonkinmoinen käännekohta, että sä oot lukion käynyt ja hyvä niin, koska se avaa paljon opiskelumahdollisuuksia ja sä oot halukas nyt löytämään sen opiskelupaikan. Niin tehdään tämmöinen harjoitus, että mieti elämää, omaa elämääsi vuosi eteenpäin. Eli helmikuun loppu vuonna 2021, niin missä sä olet silloin? Nuoren motivoinnissa hyödyllistä on käyttää myös toiminnallisia työtapoja, esimerkiksi karttojen, elämänkenttien piirtämistä tai käyttää vaikka tulevaisuuden muistelumenetelmää, joka auttaa irrottautumaan sen hetkisestä arjesta ja sen rajoitteista ja näkemään mahdollisia tulevaisuuksia. Yksi semmoinen peruskysymys ohjauskeskustelussa voi olla myös se, että millaista tukia, apua, ohjausta tarvitset ja tuoda aktiivisesti niitä vaihtoehtoja esille. Perinteisen yksilöohjauksen lisäksi niin ryhmämuotoinen ohjaus voi olla monelle erittäinkin hyödyllistä. Siinä ohjattava asiakas saa paitsi ohjaajan myös vertaisten toisten näkökulmaa ja usein myös tietynlaista tukea ja vertailutasoaseman oman asiansa edistämiseen. Monialaiset ryhmät, eli se, että useampi asiantuntija, työntekijä työskentelee nuoren asiakkaan kanssa, ovat myös mahdollisia. Niissä tärkeää on kuitenkin se, että puretaan kaikki valta-asetelmat ja jännitteet, ettei tule tilannetta, että nuori on keskiössä ja 10 eri alojen asiantuntijaa häntä piirittää. Eli näiden tilanteiden rakentaminen on tosi merkityksellistä ja kriittinen kohta, jotta ne onnistuvat. Mites sä vähän vihjasit, että istut koneella aika paljon ja näet ehkä kavereita siellä enimmäkseen, niin käykö sä yhtään liikkumassa missä? Onko sulla semmoista harrastuneisuutta? Vähän ehkä. Vähälle jäänyt. Joo. Se puoli. Miltä se ajatus liikunnasta tuntuu? Onko se? Mä tiedän, ei se ehkä ihan mun juttua. Ohjauskeskustelussa hiljaisuus ei ole epäonnistumisen tai huonon työskentelymerkki, vaan usein ihminen, nuori, minkä ikäinen tahansa, tarvitsee aikaa ajatella. Me keskustellaan ohjaustilanteissa usein viime kädessä elämän valinnoista ja merkityksistä, ja silloin hiljaisuus on yksi työskentelyelementti. Me kollegoiden kanssa puhutaankin usein 10 sekunnin säännöstä, eli että ohjaaja malttaisi kuunnella ja antaa tilaa ja antaa myös hiljaisuuden puhua. Osaatko itse arvioida omaa terveydentilaasi, että millainen se on tällä hetkellä? Mä en tiedä oikein. Onko hankala aihe? No, vähän ehkä en tiedä. Kun en ole itse terveydenhoitohenkilökuntaa enkä lähde arvailemaan, niin olisiko tämä semmoinen aihe, josta voisi ehkä jutella jonkun muun kanssa? Miltä tuntuu? No. Kyllä mä ehkä. Meillähän on terveydenhoitajakin on paikalla täällä, että itse asiassa jopa tänään. Et miltä tuntuu, haluaisitko hänet tavata tämän meidän juttelun jälkeen? No, voimme. Voisit tavata? Kyllä mä. Mä voin pyytää tuota Lottaa paikalle, niin voitte sopia ajan. Mä katson, jos hän on tuossa vapaana. Lotta, ehditkö käymään? Monialaisella ohjauksella ylipäätään tarkoitetaan sellaista työtapaa, jossa eri alojen ammattilaiset työskentelevät yhdessä ohjaten, tukien ja auttaen asiakkaita. Nämä eri alojen ammattilaiset usein edustavat eri organisaatioita, eri
hallintokuntia, eri tiedealoja, eli he tällä yhteistyöllä rikkovat ja ylittävät erilaisia aloja ja reviirejä. Monialaisen yhteistyön työtapoja on useita erilaisia. Hyvin perinteinen työtapa, mitä myös monialaisissa työyhteisöissä käytetään, on henkilökohtainen ohjauskeskustelu asiakkaiden tai ohjattavien kanssa. Henkilökohtaisessa ohjauksessa, joka tapahtuu monialaisessa ympäristössä, ohjaaja voi hyödyntää kuitenkin muilta työntekijöiltä oppimiaan asioita ja olla täten ikään kuin itsenäisesti monialainen ohjaaja, vaikka se työn tekeminen tapahtuukin kahden kesken asiakkaan tai ohjattavan kanssa. Toisena työmuotona monialaisessa yhteisössä on toisen työntekijän osaamisen hyödyntäminen eri tavoin. Tätä voidaan tehdä useallakin eri tavalla. Yksi perinteinen tapa on konsultaatio, jossa kysytään neuvoa, apua tai tietoja toiselta työntekijältä tilanteeseen, jossa itse ei osaa sanoa oikeaa tai tiettyä vastausta. Toinen tapa hyödyntää toisen työntekijän osaamista on siirto tai saattaen vaihtaminen. Tällöin asiakkaan kanssa esimerkiksi voidaan yhdessä kulkea ja siirtyä toisen työntekijän luokse ja asiakas saa tällöin toiselta työntekijältä sen avun, mitä toinen ohjaaja ei pystynyt antamaan. Oleellista tällöin on, että asiakasta ei jätetä yksin, vaan hänen kanssaan siirretään ja saatetaan hänet toiselle työntekijälle. Myös parityö on yksi tärkeä ja oleellinen monialaisen ohjauksen työtapa. Tällöin kaksi ohjaajaa ovat yhdessä asiakkaan kanssa tasavertaisesti keskustellen ja löytäen ja etsien ratkaisuja asiakkaan tilanteeseen. Asiakas saa tällöin kahden työntekijän, kahden ammattilaisen avun samaan aikaan, eikä hänen tarvitse siirtyä toiselta työntekijälle toiselle tai toisesta palvelusta toiseen palveluun. Yksi monialaisen työskentelyn muoto on solmutyöskentely. Solmutyöskentelyn idean on kehittänyt alun perin työntutkimuksen professori Yrjö Engeström, ja hän otti sen käyttöön terveydenhuollossa, jossa oli ongelmia perus- ja erikoissairaanhoidon välisessä yhteydenpidossa. Tiivistetysti solmutyöskentely tarkoittaa sitä, että ne työntekijät, jotka ovat saman asiakkaan kanssa työskentelemässä, sopivat määräaikaisesta säännöllisestä yhteydenpidosta asiakkaan asioissa asiakkaan suostumuksella. Ja tällöin varmistetaan se, että tiedon kulku vaikkapa ohjaamon ja oppilaitoksen tai ohjaamon ja Kelan välillä toimii saumattomasti. Erona verkostotyöhön solmutyöskentelyssä on siis se, että se on aina asiakkaasta lähtevää, määräaikaista ja rakenteeltaan paljon kevyempää kuin pysyvät raskaat verkostorakenteet. Asiakas saa koko monialaisen tiimin tai osaamisen käyttöönsä, jolloin voidaan yhtä aikaa samassa tilanteessa käsitellä, selvittää ja ratkaista erilaisiin elämän osa-alueisiin liittyviä tilanteita. Saitteko Lotan kanssa asiat sovittua? Joo. Sovittiin. Puhuitteko tapaamisesta mitään? Joo, sovittiin sille, että yrittää samalla päivänä kuin meidän tapaamme. Joo. No, tässä on nyt 2 viikkoa aikaa meidän seuraavaan kohtaamiseen, niin mitä sä, nyt kannattaa tämä väliaika hyödyntää, niin onko sulla itsellä ajatuksia, mitä sun kannattaisi tehdä tässä välissä? Mistä kannattaisi ottaa selvää? No. Ehkä mä voin sieltä opintopolusta vähän katsoa niitä. Hyvä. Koulutus. Asiakasosallisuuteen kuuluu paitsi itse ohjauskeskustelussa kumppanina oleminen, myös asiakkaan oma toiminta, omat aktiviteetit. Esimerkiksi se, että mitä hän tekee ohjaustapaamisen jälkeen tai ohjaustapaamisten välillä. Erilaisten niin sanottujen kotitehtävien käyttö
voi olla kovin hyödyllistä, varsinkin kun ne mietitään ja sovitaan yhdessä asiakkaan kanssa. Onko sulla mielessä itsellä jotain, mitä haluaisit kysyä vielä tai mistä ei juteltu tässä kohtaa? Ei nyt tuu mieleen mitään erityisempää. Ohjaamossa voitto kohtasi usean ammattilaisen yhdessä ja erikseen. Ohjauksessa tarvitaan ammattilaisten välistä monialaista yhteistyötä. Sitä opitaan käytännössä tekemällä. Monialaisella työotteella voidaan varmistaa, että erilaiset asiakkaat ja heidän tarpeensa tulevat kohdatuiksi. No niin, kiva kun pääsit käymään. Joo, kiva. Homma on selville nyt pari viikon ajaksi, niin hoidat ne, mistä puhuttiin ja sitten joo. Nähdään kahden viikon päästä. Juh. No niin, tsemppiä voi. No niin, kiitos. Moikka. Joo, moi.